No niin, terve ja terve YouTube. Jou. Se on Mitsu tänään täällä ja tänään taas vaihteeksi pelataan Jokboxia. No ei. Nyt on kyseessä Call of Duty Black Ops 2. Joo, no niin. Ai jaa, tää matchi on näin lopussa. No hyy. No niin, siihen se loppu. Joku vetää jollain ihme noobituubilla kilkemiin, ja mä en saanut mitään aikaa. No niin, kattokaa. 1, 2, 3, 4. Sinne ni... Tuo on tuo ihme killstreakki. En tiedä mikä on. Mut nyt vähän Jokboxilla vaihtelua, koska. Mä oon tehnyt sitä niinku... liikaa, sanotaan nyt näin. Noniin, otetaan siitä tää automappi. Mä oon pahoillani, jos toi mun pleikka huutaa tossa, mut se on vanha romu, niin se vähän pärisee. Avataan tästä vähän verhoja, niin nähdään, että kuinka kaunis päivä siellä on. Hyi, onko siellä rumaa päivä. Mutta voisi jo alkaa, ei tässä jaksa odottaa. Score-striikit, nää vois vaihtaa. En mä noin isoihin striikkeihin pääse. Joo, noi on nyt hyvät. En mä swarmii tuu saamaan. Vaikka mä oon avannut sen silmät token, niin niitä on liikaa. Tähän joku klassi tässä. Tähän tosta rauhan paska jutusta klassi. Sitten tottakai ghosti, ettei näydä UAV. Mitä vittua mä selitän. Sitten Tokenessia vähän ja Dexterity vai... Joo, se on ihan hyvä. Semtex on ihan kiva. Konkuussio, niin sekundariksi tää typerä pistooli. Siihen vaikka tuo. Noin. Joo. Vai sit pistetään... se alkoi. Noni. Mä ajattelin, että mä tekisin tällaista sarjaa, missä mä vaan pelaisin... kaikkia kodeja, tai sit vaan tätä Black Ops 2. En mä tiedä. Ui vitsi. Mä hakkaan tota mun näyttöä tossa samalla. Mä en halua, että nää kuuluu kahdesta tuutista nää äänet. Oh, sinne meni granaatti vahingossa. Taktikali tänne. Niin menihän se sinne. Siellä on joku. Sielläkin, ei. Pato usamies tappoi mut. Tehdään semmonen granaatti. Se on sitä. Tupelli. Ui! No niin, nehän oli urpoja. Miten näin sanoi mua hengit? Mä rämpääkö hullu täällä pistoolien kanssa? Puskassa ryö mitään. Ei tässä nipulla näin paljon hitmarkkereja pitäisi saada. Jos kukaan tietää, mitä hitmarkker tarkoittaa. Odottakaa, jos mä pistän kuulokkeet tuohon näyttöön kiinni, että mä kuulen... Kuunnelkaa. No mun kuulokkeet. Vittu. Mähän sotkus täällä. En mä voi kuunnella näin kovaa näitä ääniä. Ai vittu! Missä täällä on? Audio settings. Master volume. Noi! No niin, nyt kuulostaa hyvälle. Mut nyt mä en tiedä, kuuletteko te yhtään mitään peliäänistä. En tiedä, ihan sama. Kuulette mun ruman äänen. Se on ehkä parempi tälleen. Noni. Ui saatana, älä kilju. Ei saa kilju mun korviin. Oi, osu. Mulla on tämmönen ehmä pekonikamo.
Pekoni paljon. Siellä on tyyppi. Siellä on tyyppi. Voitteko nää triksati? Ei sitten. Laitas täs triksotti. Oho. Siellä oli. Ei. Tää vaan kuolee. Eikä se ikkunassa ottaa se pois siellä. Miten tässä? Sen mä ennen oo saanut näin paljon hitmarkkeria. Koko ajan. Ei kuule yhtään mil... Nonni. 7-5. Ihan kuraset statsit. Otetaas tuolta jotain muuta klassia. Otetaan toi Peacekeeper. Se on hassua se. Missä täällä on sniper? Mä näin panoksen lähtevä. Tuolla. Siinäkin. No niin, ja lisää hitmarkkeri, totta kai. Siinä. Mä voisin laittaa noit ääni sit kovemmalle, että pitää katsoa, että miten ne menää. Ei vittu. Oikeesti, nää on ihan nää stunnit ja flashit ja kaikki tässä pelissä, niin ylivoimaisia. No niin, saatiin Full Metal Jacket. Joo, ja sit nää helvetin striikit tässä pelissä. Saan 2 tappoa, saan sen jälkeen striikin, jolla saan 54 tappoa. Noin, sinne meni se. Siis tää peli on jotenkin hyvä, mutta... Siis tää on hyvä peli, mutta tässä on jotain pieni niinku... Just tämäkin jonne. Ne hermot tähän peliin. Joten seuraavan videon puuhapetestä. Noin. Mulla on... Mä en tiedä, onko se mikä osa. Mulla on... Muumipeleihin joku osa. Mulla on se sama, mitä Tom Hawkin pelasi tässä jossain kohti. Ja sit mulla joku muukin. Mä voisin sitä pelaa. Sitä kai Tom Hawkilla ei ollenkaan. Se voisi olla seuraava peli, mitä mä pelaisin. Se on, muumit on niin kivoja pelejä. No niin. Aina kun olin mummolassa, niin siellä oli ne muumit ja siellä mä aina pelasin niitä. Se oli hauskaa. Oi joo, eka streiki koko pelissä. Noni, sano, hei kommentoikaa pojat ja tytöt ja ihme, olen not. Että teeks mä tästä niinku sarjan? Vittu turpa kiinni. Sellaisen sarjan, missä mä pelaan niinku Black Ops 2 vai kaikki kodeja niinku koko ajan. No hyi mikä kilkkä. Teen mä tän sarjan, jätäks mä tän yksittäiseksi videoksi. No niin, uusiksi. Sarja, missä mä pelaan pelkkää Black Opsia. Sarja, missä mä pelaan kaikkia kodeja. Vai sarja? Sarja? Ei mitään vitun sarja, kun yksittäinen video tai koko paska. Ihan sama. Kauan tää on? No niin, se oli siinä. Tää oli tosi lyhyt video, mä voin tehdä vaikka jonkun muun videon tähän päälle vaikka lisäksi ja mä upitan tänään niin, eli nyt on tiistai ja tänä on hassupäivä ja joo, no niin, nyt taas kuittaa, sori tästä paskasta kommentarista, mutta mä halusin tehdä jotain muuta teille, koska Jokboxi alkaa ottaa päähän, no ei se alkanut ottaa päähän, mutta mä alkaa ottaa se päähän, Tompaa tai Nassetätiä ei ole tehnyt videoita, niin